Sehän tarkoittaa sitä, että mitä pitämällä teknologiassa itse meet, niin sieltä tulee pahempia vihuja vastaan. Mutta en tietysti valita tässä vaiheessa vielä, koska mä en tykkää oikein nähdä niitä etheraleja etenkään vielä. Mä en pysty millään intersoptaan näitä tyyppejä, koska mulla on repairsit tuolla käynnissä. Mutta hei, tehdään tässä vaiheessa se Stingray-systeemi tuolta. Nothing a store space. Okei. Okay. No tuota, ihan varmasti on kohta. Ja me kaikki nämä meidän paskat turhat aseet pois. Kuka ne mitään? Rocket Launcher. Ei semmosella kukaan tee. Granadilla ei tee mitään. Miksikään mun high explosivitkin ostin ihan turhia. Heavy plasmaa taas voidaan myydä pois. Ja riflejä saman tien. Onpas paljon klippejäkin. Sitten paljon rahaa saanut. Moin probe on tullut taas granaatteja vähän ylimääräisiä. Otetaan sinne niitäkin pois. Stumpommeja. Ihan vaan siitä syystä, että on enemmän tilaa sitten säilyttää näitä. Vähän ruumiitakin voidaan myyä sitten. Muuta ei. Olisiko meillä nyt tarpeeksi tilaa ostaa niitä? Kyllä. Otetaan vaikka 30. 100 000 vaan niinku aina. 34. Noin. Ei, mä en pysty millään... No! Hemmetti. Laskeutukaa nyt jompikumpi. Laskeutukaa! Menkää alas. No ei voinut mennä alas. Okei, sit tuli 15 engineeriä. Ei, kun se tuli sinne kakkakuulaa. Just tän. Tota, täältä me aletaan tekemään näitä flying suitteja. Jaa, mä tarvin eleriumia niihin. Ilmeisesti boostimaan ja auttamaan sen lennossa, että se on siihenkin sitten samanlaista polttoainetta. Tehdään 100, tai annetaan tonne 100. Makso mitä makso. Noin. Kiitos. Sitten aletaan manufaktoreita flying suitteja täältä. Noin. Kaikki vaan tekemään. Tehdään semmoset 15 ehkä. Joo, 58 000 per flying suit, ei mitään. Saatis mulla olisi. Joo, mä tiedän, että mä tarvin sen jutun kanssa tähän. Itse asiassa tehdään se saman tien. Ei mitään hätää ton blaster launcherin kanssa vielä ole. Vieläkin se on korjauks. Voi helkutti, helkutti. Tää tietää kyllä erittäin pahaa miinuksia tää, että mä joudun odottamaan ja odottamaan seuraavaa hyökkäystä. Nyt mä saan Stingrayt missillä ainakin tuohon meidän interceptoriin. Ja taas näkyy yksi, mutta ei pysty, ei vaan pysty. No niin, sieltä on stun-pommi, hyvä. Nyt tehdään se blaster launcheri. Tosta noin. Tämä ydinase, pupum! Amadin pase, okei. Tänne tuli taas lisää engineerejä. 5 päivää vielä noihin living quartersiin. Okei, okay, rearming, se on kohta valmis. Korjattu jo. Korjaa. Hui hemmetti, kun se menee nopeat vauhtiin. No. Tule. Valmiiksi. Ei voi kestää noin kauan muutama Stingray lataa. No, hyvä. Tule taas. Mä kautta sen nopeasti. Pienempi smalli kyseessä taas. Vedetäs toi pitem... No joo, se. Tää on varmasti joskus näitä... Voi vittu, se hyökkää varmaan mun pasee taas. Et oo hyökkäämässä nyt mun pasee. Hei, oikeesti. Hyvä. Mut hei! Verilarken tiedustelu, siis jos Verilarken tiedustelee, se tarkoittaa yleensä siinä, että siinä on pase vieressä. Pitäisikö mun mennä yhden ton interceptorin kanssa katsomaan ja scouttaamaan sinne waypointin kanssa, että olisiko siellä kenties alien baseä? Jos mä löydän alien basen, niin mä menen nimenomaan heti ja saman tien tuhoamaan sen. Vaikka alien basit onkin vähän ärsyttävän paskoja paikkoja, mutta niistä yleensä saa tärkeitä projekteja, kuten alien commanderejä. Ja näistä commandereista yleensä paljastuu jotain semmoista teknologiaa, jota
joka tulee elintärkeäksi tässä pelin kulkuessa. Kuten tämä Psyampi, jos mä nyt oikein muistan sen nimen. Niin tällä vehkellä pystyy ottamaan haltuun näitä, tai opetella mind-controllia näille meidän tyypeillemme. Ja mind-controllin yhteydessä sillä laitteella pystyy kanssa pistää porukkaa paniikkiin ja perserkkiin. Mutta siinä on vaan tietysti totta kai yksi nappula, että peli sitten valitsee randomisti kumpaa nämä tyypit menee, perserkki vai paniikkiin. Tässähän lukee tää, että täällä on moraali. Jos moraali ja tää urheus, braveri tippuu suht alas, niin nää jätkät menee ihan sekaisin ja alkaa ampuleen ties mihin. Ja paniikin tulee, ne heittää asensa pois ja juoksee suoraan vihujen syliin. Terve! Mitäs jätkät? Meneeks hyvin? Pyhiiks hyvin? Kyllä, sinä saat tehtäväksi tappaa kaikki. Toivottavasti tuo takana on ketään, mitä mä oon kuollut. Ei kyllä, no! Huh. Kyllä saa jäädä sinne. Mursunammas menee hoitamaan nämä loput pois. Jos se nyt jostain tätä vihua löytää. Tehäs vähän omaa reittiä tohon taas. Noin. Mater Duggeri tulee täältä aitojen läpi ilman mitään ongelmaa. Jaa, ai. Kylläpäs mursuti sinä tempu oikein teit tässä. Kaveri ampui mursuun kylkeen ja mursu oli vaan, että nyt saatana, kyllä ei tällä vittule siinä, ja ampui takaisin ja saman tien kuoli. 50 päivää. Voi helvetti, mursuhan sai erittäin pahan isku päähän. Onneksi tuo meidän Jipsuli, meidän kapteeni, parantuu kohta tuosta pelikentälle, että päästään hänen kanssa sitten viettämään yhteistä aikaa paratiisaarelle. Moro, mitäs Verilarke? Nyt tehdään se juttu. Mä menen Interceptorin kanssa just tohon katsomaan, että onko siellä base. Okei, löytyykö base? Oi vittu. Verilarke tuli takaisin siihen. Moro, mitäs tyyppi? Ei näytä olevan mitään. Entäs tossa? Okei, tuu takaisin base. Living quartersit on valmis, me pahdassa. Nyt mennään ostamaan kyllä niitä engineerejä niin paljon kuin lähtee. Enkä mä 30 ainakin saa. Kyllä, the blaster launcher. Siinä on high explosive, 200 damagea tekee per kerta. This is an alien guided missile launcher, which fires powerful blaster bombs. Eli mä pystyn säätämään sille ominaisen reitin, niin joka kerta kun mä räjäytän tämmösen pommin, niin oliko siinä peräti 9 kappaletta näitä reittejä, mitä mä voin sille säätää. Fusion missile. Mikäs tämä on? En muista. Blaster launcher, blaster bomb, hover tank, fusion bomb. Mikä tää... Mitenköhän toi fusion... Olkohan se... Sitten siihen tankkiin ilmeisesti panoksia. Ehkä ei. Noni. 4 päivää enää, niin vittu Avengeri on valmis. Hyvä niin. Sit lähtee Avengerin kanssa tykitystä. Mä saan just sopivasti Avengerin valmis, kun mä saan noin meidän paremmat aseet. Tuus lähemmäs. En mä tolla ala kettulle vaan sen putoo nyt, ei. Kyllä nää on säälittävät aseet, mitkä mun nyt tässä on. Tiputetaan Budapestiin tää uhu. Budapestiin. Ja sinne loppu Stingray taas. Ehkä mun pitää silti olla 2 interceptoria. Mitäköhän mä sille yhdelle tein? Tuhoutuuko se vai? Miten sille tapahtuu? No, ihan sama. Valosolle puoletut planeettaa ja meidän aina niin ihana Jipsuli tulee mukaan. Okei, no more equipment on board. Odotas, mitäs mä granaateilla teen? He voi vittuun ne siellä. Yksi blaster launcheri, siellä takaa voi olla semmonen sitten. Noin monta
klippiä kyllä ei tarvita missään nimessä. Noin. Ja sitten save siihen YouTube-mättöön. Mä luulen, että tää kuukausi on mennyt tosi huonosti, koska se Reaper-juttu tuli siihen yhdessä kohtaa. Niin nyt vedän ihan demonstraation, että miten tää toimii. Ladataan sitä pyssyä. Sä et itse asiassa tarvi ottaa yhtään panosta mukaan, koska sä oot tässä kasan päälle, niin saatan lataa siitä sitten valmiiksi. Jipsuli, sinä kapteenimme, sinä saat käyttää tätä meidän pommikonettamme. Ja mitäs muuta kuin Snake Man? Sehän on itse asiassa aivan loistava kohde siihen demonstraatioon. Elikkä, tämä vehde toimii tälle. Pistä save tähän, että mä nyt kuset tätä.